Onko tämä päin? Joo, niin. Joo, tervetuloa Rahamuseoon. Täytyy sanoa, että te olette todella valinnut hyvin tämän paikan tänään, nimittäin tämä on aivan erikoinen juttu. Ja tämä historia tulee ihan siitä, josta me puhutaan enemmän, että Peter Bach esitti mulle kauan sitten, että suomalaisen suhtautuminen rahaan on kummallista. Siitä täytyisi tehdä elokuva, suomalaisten rahan rakkaustarina. Ja sitten jauhettia tällä kokeiltiin kerran, mä palan siihen myöhemmin, sitten tehtiin. Ja siitä se jäi sitten Petterin toiseksi viimeiseksi elokuvaksi. Ja me esitään tämän tilaisuuden päätteeksi. Mutta jotta päätäisiin vähän johdantoon, mitä kaikkea Petteri teki, niin meillä sitten käydään tämmöinen keskustelu Antti Alasen kanssa, joka on ollut toinen toimittaja, Citizen Peter, loistava elämäntyötä käsittelyä kirja, ja käydään täällä niin kuin elokuva hommana häntä läpi. Sitä ennen saatiin loistava idea, että voidaan yhdistää joku Petterin kanssa näyttelijä tähän tilaisuuteen. Ja Sakari Kuosmanen lupautui Kuopiosta saakka. Hän on esiintynyt Petterin kanssa ainakin kolmessa elokuvassa, eli Kauhuspidot karkaavat, Miesvailla menneisyyttä ja Juhaa. Ja hän on koonnut bändin ja soitetaan semmoista elokuvamusiikkia tähän alkuun. Täällä on valot vähän kuin Kaurismäki filmeissä täällä sisällä valmiiksikin, mutta ja musiikki todennäköisesti on hyvin samantyyppistä. Eli tästä lähdetään pikkuhiljaa liikkeelle. Meillä on toinen täys on just päättynyt tuolla Rahamuseossa, että tänne on tulossa ihmisiä siitä, että annetaan heidän tulla, mutta kun soittajat löytyy, niin voivat aloittaa. Kyllä täällä on kaikki paikalla. Kiitos oikein paljon mun puolestani. Tämä on huima tilaisuus. Kiitos kutsusta. Täällä mun kanssa lavalla on Peter Engberg, soittaa kitaraa, Vain elämää, erittäin tuttu TV:stä. Ja Suomen paras ja melkein ainut Petri Ikkilä, bandoneon harmonikka tänään. Me soitetaan tänään muutamia kappaleita tähän alkuun, jotka liittyy elokuviin tavalla tai toisella. Jotkut vähän löyhemmin, jotkut ihan suoraan leffasta. Tämä ensimmäinen laulu on vähän teemaan Peter Bachin ja hänen ystäviinsä liittyvä kappale, elokuvan musiikkia myös. Ja pikkusen tällainen rento laulu tähän alkuun, tähän voi myös yhtyä tähän yhteislauluun, että saadaan niin kuin hyvä fiilis. Ihan pikku hetki. Tunnelma rentoutuu sinne aina vitsillä sisään. Tuli tuossa 60 täyteen vähän aikaa, niin toi fontin koko rupeaa olemaan niin kuin aika siistiä. Tää onnistuu. Perille kun saavuttiin, kukat kukki tuoksui niin, merin vahtosi kuin olut kuohua. Heti rantaan kuljettiin, liiat kuten riisuttiin, oli tunnelma niin huumaavaa. Oi jos sulle voisin antaa kaikkein kauneimman, maailmani pallon valtavan, mutta enhän sitä tee, pieni hetki riittänee,
kun sun vierelläsi näin olla saan. Meren kiihkeään rytmiin, kun vaivuttiin. Pientä huulta heitit kai, suoraan suusta suuhun vain. Näistä aikuiset puhuu kuiskuttaen. Oi, jos sulle voisin antaa kaikkein kauneimman tämän maailmani pallon valtavan. Mutta enhän sitä tee, pieni hetki riittäneen. Kun sun vierelläsi näin olla saan. Oi, jos sulle voisin antaa kaikkein kauneimman tämän maailmani pallon valtavan. Mutta enhän sitä tee, pieni hetki riittänee. Kun sun vierelläsi näin olla saan. Kiitos. Joo, tämä seuraava laulu on myös tärkeä. Tämä on ollut muun muassa erään huikean kokkishown. Me tehtiin Aake Kallialan kanssa. Aakehan myös Mikkelistä, niin kuin eräs huipputyyppi tässä porukassa. Samalta luokalta lähetti muuten terveisiä. Mä soitin tänään Aakelle, että nyt me ollaan täällä ytimessä sun kaverin kanssa. Niin mä sitten kysyin, että miten mä niinku selviydyn tästä tilanteesta, kun Liverpool hävisi eilen Real Madridille ja Suomi hävisi Sveitsille ja Saksalle jääkiekossa. Ja niin sanoin, että no enähän Kuosmanen aina kehtaa, että ei sinun tarvitse olla aina ensimmäinen. Et ajattelepa vaikka sitä liikemiestä, sitä Kyöstiä, se on kakkonen. Ja se vanha kokki Jaakko on kolmonen. Ja Paavi Benediktus on vasta 17. Mutta näinhän sitä pääsee yli. Tosiaan tämä seuraava kappale on hieno. Tämä on itse asiassa Erkki Junkkarisen alkuperäinen levytys jostain kaukaa menneiltä vuosilta. Me tehtiin vähän toisenlainen sovitus. Nyt varsinkin kun on tällainen ihana ilmoitus, että voisi olla vaikka Espanjassa, niin soittaa vähän toisenlainen versio. Mä soitan vähän introa. Silmät kaiken lyö, kappale kauneinta Suomea. Punaiset posket syksy yö, siniset silmät kaiken lyö, kappale kauneinta Suomea. Raikas muisto on sateen, tumman pilvisen ukkosen, maahan sortuvan teltan ja kesän kuuman.
kuuman. Muistan vielä mä suudelman, naurun onnesta kertovan, lempeän tuulen ja herkän hiljaisuuden. Syksy yö, siniset silmät kaiken yö, kappale kauneinta Suomea. Punaiset posket syksy yö, siniset silmät kaiken yö, kappale kauneinta Suomea. Saanhan vielä mä suukkosen, unhoita sua koskaan en. Mulle annoit sä lemmen ja kesän kuuman. Kuuman, vienyt syksy on kukkasen, mennyt aika on lämpöinen, huominen kukkaset uudet jälleen tuoneen. Kiitos. Jokaisella näistä lauluista on jonkunlainen tarina. Tämän seuraavan laulun tarina on se, että mä olin nuori Jannu. Mulla oli oma bändi, mä soitin bassoa siihen. Me päästiin Joensuun Kimmeliin keikalle. Ja Kimmeli oli ihan hemmetin hieno, ihan uusi hotelliravintola. Ja soitettiin semmoista niin kuin kahden viikon kiinnitystä siellä. Niin kuin 6x45 minuuttia illassa. Ja 15 minuuttia miinus matkat oli tauko. Aina siinä välillä. Ja sitten meille ilmoitettiin, että viikonloppuna tulee Tapio Rautavaara solistiksi. No, me tietenkin heti alettiin isoisän olkihattu hiessä reenaamaan biisejä. Ja sehän piti tulla sitten harjoittelemaan, mutta ei sitten koskaan kuitenkaan ilmestynyt treeneihin. No, sitten suoraan lavalle. Sali oli niin täynnä porukka kuin vaan voi olla. Ja hän tulee sininen puku päällä ja tämmöinen ruskea kitara. Ja sitten mä laitoin mikrofonin kitaralle ja laululle ja kysyin, että onko herra Rautavaara kaikki ok. Se katsoi meidän bändiä tälleen ola yli. Sano, tulkaa perässä, jos pysytte. Siinä oli treenit. Juokse sinä humma, kun tuo taivas on niin tumma, ja taivaalla on pitkänlainen. Eihän se tyttö minun kyytiini tullut, kun olen poika hurjanlainen. Hummani hei, huputiti hummani hei. Juokse sinä humma, kun tuo taivas on niin tumma, ja kahden tässä hiljaa mennään. Humma on pojalla ainoa aarre, ja sellaista ei ole kellään. Hummani hei, huputiti humma. Juokse sinä humma, kun tuo taivas on niin tumma, ja varjot ne tietäni peittää. Maantiellä
hiljaa mun lauluni kuuluu ja liinukka harjaa heittää. Hummani hei, uputiti hummani hei. Kun tuo taivas on niin tumma ja tiuku on aisan alla. Voi kuinka pieninä palasina onkaan mun leipäni maailmalla. Hummani hei, huputeti hum. Juokse sinä humma, kun tuo taivas on niin tumma ja metsässä huokaa tuuli. Maantien mutkassa pieni on tölli ja siellä on kirsikka huuli. Hummani hei, hummani hei, huputiti hum. Soita vielä yksi kitarasolo. Kuulosti niin hyvältä. Seuraava laulu on Pekka Tegelmanin sävellys Aila Meriluodon runoon jälkeenpäin. Tämä on Aki Kaurismäen elokuvassa Kalamari Union. Minä siinä viime yönäkin hotelli Helsingissä asuneena muistelin sitä kaihoisasti, kun elokuvan ensimmäisen screen kiss eli first kiss in movies Mari Rantasilan kanssa jouduin suutelemaan. Ja siinä minä sitten, koska siinä oli 16 Frank-nimistä henkilöä ja minä Frank Armaton, joka jäi ainoana henkiin siitä porukasta ja pääsin hotelli Helsingin portsariksi. Mutta siinä sitten siinä hotelli Hesarin edessä lauleskelen tätä kyseistä kappaletta. Tämä on hieno laulu. Olen polkuni päässä tuhansistani erään, ja niitä on täynnä maa. On viileä ilta, eräs päivä on mennyt,
painunut metsien taa. Ei mikään voi kuolla, ei kukat, ei tuuli, ei rakkaus kuolla voi. Ohi polku vain kulkee, ja kukat jää taakse, ja muualla tuuli soi. Ja rakkaushetki vain silmistä siirtyy. Ja puristus kätten, tosi eilen tänään, unen lailla lauennut lien. Ei mikään kuollut, et sinä, en minä, ei tuokio rakkauden. Erään polun vain kuljin, minä kuljin, ja sinä jäi hymyilyyn. Surullinen. Kiitos. Sitten tämä seuraava laulu ei tarvitse selityksiä kaivata. Please sit down. En tiennyt mitä sain, kun sinut tanssiin hain. Soi biisi rytmikäs, sä sanoit lähemmäs. Jäi piiloon kaikki muu, kun pilveen eksyy kuu. Ja puisto hämärtyy, ja löytyy jostain syy. Käy bändi tauolle, mä pyydän saatolle. Sä hiljaa naurat vaan, mut kääntyy katsomaan. Viel ilta kesken on, soi levy tauoton. On pakko odottaa, kuin kuuta nousevaa. Nyt kauas pilvet karkaavat, turhaan niitä tavoitan. Pois kauas pilvet karkaavat, niin minäkin. Pois kauas pilvet karkaavat, mä turhaan niitä tavoitan. Pois kauas pilvet karkaavat. Niin minäkin. En tiennyt mitä sain, kun sinut tanssiin hain. Kuin oisit muuttunut, et enää nauranut. Mä katsoin taakseni, kun esiin purjehti. Sen loiste kimmeltää ja minut hämmentää. Sä seisot siinä vaan, kuin kaunein kukkamaan. Jos vielä hetkisen sua tarkkaan katselen, niin varmaan katoat, kuin unet ihanat. Ja haehtuu lumous, ei jää kuin kaipaus. Pois kauas pilvet karkaavat, mä turhaan niitä tavoitan. Pois kauas pilvet karkaavat, niin minäkin. Pois kauas pilvet karkaavat, turhaan niitä tavoitan. Pois kauas pilvet karkaavat, niin minäkin. Pois kauas pilvet karkaavat.
mä turhaan niitä tavoitan. Pois kauas pilvet karkaavat, niin teen minäkin. Pois kauas pilvet karkaavat, mä turhaan niitä tavoitan. Kauas pilvet karkaavat, niin minäkin. Kiitos. Sitten meillä on tämmöinen keskustelutuokio, jota ennen vielä yksi laulu. Tämä on erikoinen, tämän on säveltänyt kolme henkilöä, eli Kai Chydenius, Kalle Chydenius ja Jussi Chydenius. Eli tämä on hieman lyhennetty versio Aleksis Kiven Suomenmaa. Onko se runo vai jotain? No, hirveän pitkä se ainakin on, mutta tämä on jotenkin erikoinen. Tämä taitaa olla toinen kerta, kun tätä esitetään julkisesti. Ja ajattelin, että tämä voisi olla tähän sopiva, koska olemme kuitenkin hienossa, juhlavassa paikassa, hyvässä seurassa. Tietysti tämän biisin myötä me halutaan kiittää teitä, kun olette jaksanut kuunnella meitä. Kiitos siitä, että olette täällä. Talven suven ihana, mi ompi soma maa. Tuon lehtimetsän kaikuna, mi autus kuulella, kun valjetessa aamusen siel pauhaa torvi paimenen, tai koska laulain laaksossa käy impi illalla. Tai koska laulain laaksossa käy impi illalla. Nyt ihanainen kallis maa on meidän ainia. Tuos aaltoileva peltomme, tuos viherjäinen niittymme, tuos metsiemme jylhä yö ja meriemme vyö.
tuos metsiemme jylhä yö ja meriemme vyö. Kehtomme, sä hautamme ja aina uusi toivomme. Oi Suomen niemi kaunoinen, sä iankaikkinen. Siel tuhansissa järvissä yön tähdet kimmeltää. Kanteleitten pauhina siel kaikuu ympär kallioi ja kultanummen hongat soi. Se ompi Suomen maa, se ompi. Kiitos. Petri Ikkelä, Peter Engberg. Kiitos. Kiitoksia, kiitoksia Sakari, hieno paketti. Tuo viimeinen kappale oli monille varmaan ensimmäinen kerta, mitä on kuullut. Kuinka moni oli kuullut tämän aikaisin pitämisen Suomen maan? Siis hienoa, että yksi. Oliko sinä tulla Teoston 50-vuotisjuhlassa? No missä me sitä esitettiinkään. No mutta kuitenkin loistavaa. Se on Kalle, tai siis Kai Chydenius on vetänyt kaksi ensimmäistä säkeistöä ja Kalle Chydenius kaksi seuraavaa ja Jussi kaksi viimeistä. Sen takia se on noin polveileva tuo sävelmä. Ja siinä voi vertaa niin kuin isän ja poikien käden jälkeen. Se muuttuu lopussa vähän modernimmaksi tuo melodia. Ja. Mutta se on hieno kappale. Kiva laulaa tuollaista, joka ei ole ihan tota. Hyvä, me palataan tähän musiikkiin ja Petron maakiin, mutta hypätäpä vähän nyt tähän niin kuin järjestävän seuran päälajiin, eli rahaan. Todellakin Petteri, sitten jo aikaa, 2004 ensimmäistä kertaa otti puheeksen, että pitäisi käsitellä suomalaista suhdetta rahaan, että se on niin mystinen ja erottinen ja hermostunut ja vaikka mitä. Ja että voitko se tehdä elokuva? Mä tietysti ajattelin itse, että no niin, totta kai raha on niin tärkeää, mutta jälkikäteen miettii, että miksi nyt tämmöistä esitti? Mitäs Antti, sä oot tutkinut enemmän kukaan Petterin elämäntyötä ja hänen muita hankkeitaan. Oliko tämä raha jotenkin erikoinen aihe sitten? Juuri Suomessa, että tästä pitää tehdä filmejä. Raha suomalaisessa elokuvassa on varmaan erikoinen aihe, mutta Hollywood-elokuvassa se on erittäin perustava aihe sekä niin kuin ilmeisellä tasolla, mutta ehkä vielä merkittävin niin kuin semmoisella melkein niin kuin tiedostamattomalla perustasolla. Tietenkin tuo amerikkalainen elämä perustuu niin suuressa määrin siihen rahaan ja sen siitä tietoisuuteen, että se välttämättä sitten ilmenee tietenkin elokuvissa myöskin. Ja se Petteri yhdessä ensimmäistä kirjoistaan paljastava silmä, niin käsitteli sitä laajasti. Hän sanoi, että hän heti kättelyssä jättää käsittelemättä nämä niin kuin selvät tapaukset, sellaiset kuin Erich von Stroheimin Ahneus tai Orson Wellesin Citizen Kane. Häntä kiinnostaa enemmän tämä niin kuin suuri amerikkalaisen elokuvan valtavirta, jossa niin kuin ei tietoisesti, ehkä ne tekijät ei edes ajatelletkaan asiaa, mutta se siinä kuitenkin välttämättä aina nousee pintaan toisella lailla kuin esimerkiksi eurooppalaisessa elokuvassa ja vaikkapa sitten suomalaisessa elokuvassa. Ja suomalaisessa elokuvassa, että se on ihan oma tapansa suhtautua siihen. Joo. Tuossa näette kohta ja kohtauksia Pekka ja Pätkä elokuvasta, jossa näette, kun rahaa sataisi taivaalta ja sitten se alkaa sataa ja se on yksi hyvä esimerkki tästä. Kun mennään Peter Pankin koko niin kuin elämäntyöhön, niin hän kuuluu siihen
pienen joukkoja, jotka oli kuuluisia ulkomailla ja jossain vaiheessa kiistalaisia kotimaassa. Miten niin kuin Peter von Bagge asettuu tuohon kansainväliseen elokuvan maailmaan tai yhteisöön? Kaikkein korkeimmalle tasolle, että yksi esimerkki siitä on, kun Sight & Sound-lehti, paras maailman elokuvalehdistä, niin julkaisee 10 vuoden välein tämmöisiä top 10 listoja. Niin, siis niitä on tehty noin 60 vuoden ajan, niin ainoana kautta aikojen Peter von Bagge oli samanaikaisesti 2 listalla, sekä elokuvakriitikkona että elokuvan tekijänä. Ja hän oli maailman arvostetuimman elokuvahistoriallisen festivaalin Bolognan Il Cinema Ritrovaton taiteellinen johtaja. Ja kun hän kuoli 4 vuotta sitten, niin monta maailman elokuvafestivaalia omisti sen vuotisen festivaalinsa hänellä. Tämä on ihan valtava asia. Tämä on huono vertaus, mutta kun tuolla maailmalla liikkuu, niin tuo Aki Kaurismäellä on vähän samanlainen elokuvan kohtalo, että Suomessahan hän on kuitenkin vähemmän tunnettu ja kiistanlainen, mitä hän ei missään tapauksessa maailmalla ole. Petterin urahan on hyvin, niin kuin, oli hyvin pitkä. Hän aloitti tämmöisenä viisana nuorena koululaisena ja opiskelijana ja teki pilkkaa suomalaisesta elokuvasta. Kun katsoo näitä viimeisiä elokuvia, niin tuo Tapio Rautavarahan on suorastaan myyttinen hahmo yhdessä elokuvassa. On tehnyt Olavi Virrasta, Tauno Palosta, kaikki nämä Sininen laulu, nehän antaa valtavan ylistyksen näille perussuomalaisille elokuville. Mitä hänessä oikein tapahtuu? No täydellinen muutos, mutta mä sanoisin, että se on enemmän kuin takin kääntö, niin oli, että hän kasvoi niin kuin laajempaan näkökulmaan. Että nuorena kaikki tietävänä, niin hän oli tämmöinen herjaaja Petteri, niin kun puhuttiin Petterin herjoista, niin hän aloitti jo teini-ikäisenä Oulussa kriitikkona ja haukkui pataluvaksi kotimaiset elokuvat, niin kuin kyllä esimerkiksi Jön Donner kirjoitti samoihin aikoihin esitänsä suomalainen elokuva vuonna 0. Ja silloin elettiin niin sanotun studioelokuvan viimeisiä vaiheita, jolloin itse asiassa studioelokuvakin oli kaikkein huonoimmillaan, koska ne oli tämmöisiä liukuhihnamaisia toistoja niin kuin samoista vanhoista aiheista, oli varmaan 15 Pekka ja Pätkä elokuva tekeillä ja kaikkea tällaista, ja Arne Tarkas oli niistä kaikkein ahkerin, että hän Tarkakselta saattoi syntyä 4 elokuvaa vuodessa. Niin nämä Petteri hyvin loukkaavastikin käsitteli niin, että Tarkassa ei koskaan enää muistaakseni sitten suostunut vai tervehtimään Petteriä tämän jälkeen. Mutta hän sitten, kun hänen tietämyksensä karttui, niin hän alkoi niin kuin nähdä näissä elokuvissa niin kuin muita ulottuvuuksia. Että niin kuin elokuva juuri tämä, että kansakunnan salainen muisti ja nämä niin kuin myyttiset tai sitten me myyttiseksi kasvaneet hahmot, että mitä kaikkia tasoja niihin liittyy. Että silloinkin kun elokuvat eivät ole taiteellisesti täysipainoisia, niin niissä on monia muita kerroksia, jotka on sen arvoisia, että niihin kannattaa palata. Ja hän niitä sitten löysi. Hänen tämä niin kuin ymmärryksensä ja tietoisuutensa kehitys ei koskaan päättynyt, että hän koko ajan niin kuin löysi uusia tapoja. Monelle suomalaiselle elokuvan tekijälle hän oli niin kuin hyvin keskeinen hahmo. Aki Kaurismäki joskin kirjoitti, että nämä Peter von Baggen vetämät elokuva-arkiston tilaisuudet oli hänelle niin kuin syvä johdatus elokuvan maailmaan. Näin oli. Mitä niistä kertoisit? Ne oli joskus siis 78-luvulla. 70-luvulla. 70-luvulla. 70-luvulla suomalaisessa yliopistossa ei lainkaan ollut elokuvaopetusta. Ja nämä elokuva-arkiston sarjat oli niin kuin se ehkä tärkein niin kuin elokuvan korkeakoulu niille, jotka ei sitten olleet niin kuin tässä varsinaisessa taideteollisen korkeakoulun elokuvalinjalla, ne pääsi vain hyvin pieni porukka. Eli ne oli valtavan suosittuja. Meillä ei ollut silloin omaa elokuvateatteria, vaan niitä esitettiin Helsingin isoimmissa kinopalatseissa, niin kuin jotkut niistä ei enää toimi, niin kuin Bristol. Mutta sitten mikä on nykyään, se nykyinen kinopalatsi oli silloin Boston, niin siellä niitä oli ja samoin Cinerama Savoissa. Ja ne veti saleja täyteen, että siellä niin kuin kaikki ne, jotka halusi tuntea elokuvaa vähän laajemmin ja syvemmin, kävi ja Aki niin kuin heti kun kynnelle kykene, niin hän opiskeli samaan aikaan kuin minä Tampereella tiedotusoppia, mutta me sitten kukin tahoillamme sitten vaellettiin aina Helsinkiin ja vietettiin pitkiä viikonloppuja ja katsottiin näitä klassikoita täällä. Meillä tuli sitten hyvä työsuhde, koska jotka on katsottu Kaurismäen elokuvia, on nähty Peter von Bagge ja Sakari Kuosmanen samassa elokuvissa. Sä oot ollut ainakin
Juhassa se näytteli sun isää, Petteri. Sitten siinä kauasimmat karkaavat, hän oli siellä Kirin ravintolassa. Ja kolmas oli ja sitten pelastusarmiassa mies voi olla mennessä. Minkälainen hahmo se näyttelijänä oli toi Petteri? Siis Petra oli sellainen hyvin sivistynyt ja arvostettu, hieno persona, joka aina saapuissa myös kuvauspaikalla niin sai kyllä ansaitsemansa huomion ja meille kunnioitusta. Ja hänen suhtauduttiin kyllä äärimmäisellä vakavuudella. Mutta hän oli myös loistava huumorimies ja hieno kaveri myös minulle. Ja meillä on sellainen jännä yhteen sattuma, että mä en ole koskaan nähnyt mun oikeaa isää. Ja sit Petteri näyttelee mun isää tuossa Juha-elokuvassa, niin aina heti sen jälkeen, aina kun me nähtiin, niin se tuli aina halaamaan, kaulailemaan mun kanssa, se sanoi aina, poikani. Ja sit mä sain sanoa, isi. Ja se on niin kuin aivan ihana, että hän on niin kuin henkinen isä, niin hyvin monessakin asiassa. Ja arvostan häntä suuresti, mutta se oli kaikin tavoin Petterin hahmo on sellainen, jota on kyllä kova ikävä ja ei ihan pelkästään sen takia, että hän on mun isä stepfather, mutta sitten toisaalta mä oon taas päässyt nauttimaan niin kuin Petterin ja Aki Kaurismäen näistä sivistyksen ja työn hedelmistä sillä tavalla muun muassa, että mulla on fanklubi Englannissa ja ne on kaikki miehiä jossain pubissa. Ne dikkaa Kaurismäen tätä Sakari Kuosmanen hahmoa. Mä voin kuvitella, kun mä menin, niin sinne sanot, hei, Mr. Kuosmanen, take a pint on pig's hair. You're a fight. Kerran haastattelin It Site, joka on tosi hieno älymystölehti tuolta Sakasta, ja sitten toimitti, ja sitten sanoi varovasti, että tunnet Kaurismäenkin elokuvia, totta kai. Mä tunnen jopa Sakari Kuosmasen. Tunnet Sakari Kuosmasen? Mä nousin niin kuin Salko teititellä sielläkin tämä toimittaja. Mä oon aina jäänyt kaivamaan, kun niitä Kaurismäen elokuvissa on monta sellaista kohtaa, että oliko tuo suunniteltu. Yksi kohtahan oli se, että Kauasvideet karkaavat elokuva päättyy siihen, että se ravintola alkaa toimia, jossa Kari Väisänen ja Kati Outunen pitää ravintolaa. Ja sitten tuli kaksi ensimmäistä asiakasta sinne, ketä ne onkaan. Ne on tietysti Peter von Paak ja Atte Blom. Ja tarjoilija kysyy, että katenkorvaa. Tuo vastaa tuo Petteri, ei vaan kosinkorvaa. Ja tuo Atte Blom sanoi, koko pullo. Oliko tämmöinen käsikirjoitus vai keksittikö se siinä? Mun mielestä se keksittiin siinä, että se oli vaan hyvä. Kaurismäen leffossa on niin kuin joitakin sellaisia. Yleensähän ne käsärit, kun se tekee käsikirjoituksen, ne on todella tarkkoja, niin kuin novellismia, runoutta ja kaikkea. Että niitä kannattaa jostain julkistaa muuten joskus, ja niihin kannattaa tutustua niihin käsikirjoituksiin, jos niitä sattuu olemaan. Joitakin leffoja tehdään ilman kässäriä Akin kanssa, mutta siellä saa aina keksiä hyviä juttuja. Mä uskon, että toi on niin kuin ihan Petterin keksimä toi. Kun siinä oli ruokalistalla, oli kateenkorvaa, niin se on keksinyt siinä tilanteessa. Mä olin paikalla, mutta mä en tiedä sitä, että oliko se Petterin vai Aten vai Akin. Mutta se on kyllä Akin hyväksymä ainakin, jos se oli Petterin. Palataan tähän Petterin uraa, mutta vielä yksi kysymys, joka mä oon kanssa usein vaivannut, kun nämä kaikki Kaurismäen elokuvat on semmoisia, että ihmiset puhuu näin tunteenomaisesti. Niin miten se ohjaaja ohjaa sinua, kun sä tätä repliikkiä siellä annat, että ne menee oikein? Mitä se on se ohjaustyö? Mun ensimmäinen suoritus Kaurismäen elokuvassa on sellainen, missä mä oon tässä Kalmari Union-leffassa. Siinä on se kohtaus, missä mä menen hotellihuoneeseen. Mä oon varastanut matkalaukun, että mä pääsen hotelliin sisään. Ja kävelen vaan sinne hotelliin ja otan huoneen, ja siltä matkalaukusta löytyy revolveri. Niin mä niin kokeilen sitä revolveria tälleen päähän. Klik. Ei toimi. Heitän sen pois. Otan sarjakuvan lehden ja rupean lukemaan sitä. Niin Kaurismäki sanoi sille, tai kuvaaja Timo Salmiselle, että toi jätkä on syntynyt kamera eteen. Ja sehän oli mulle niin kuin nanna. En tiedä, oliko se tarkoitus, että mä kuulen sen. Mutta sit taas, kun mä kysyn, että miten mä näyttelen tässä, niin se sanoi, että älä näyttele. Tiputat ne säälittävät repliikissä vaan lakonesti niin kuin tiiliskivet tippuisivat märkään asfalttiin. Oho, asia selvä. Ei se kovin vaikea ammatti tuo sinunkaan. Se on hyvin helppoa tiputtaa säälittävät repliikit lakonesti niin kuin tiiliskivet tippuisivat märkään asfalttiin. Mennäänpä vähän tuohon Petteriin, palataan tähän uraan aikaisin. Mennään on siis Oulusta, psykiatrin poika, joka tuli Helsinkiin. Mutta hän niin kuin hän oli sitten sukupolven, kun kaikki opiskeli sosiologiaa. Oliko se niin, että sieltä hän sitten löytät ensimmäiset kaverit Helsingissä? Se ei ole ihan itsestään selvää, että sä oot tähti, kun tuut Oulusta.
alusta saakka. Miten sä Antti arvioit sitä alkua? No se oli yksi niistä tärkeistä ensimmäisistä kaveripiireistä, sellaiset kaverit kuin Risto Alapuro ja Pekka Gronov ja siis jopa M.A. Nummenen oli sosiologian opiskelija silloin, niin semmoisista se lähti. Mutta se oli jännä, että jo alle 20-vuotiaana, kun hän oli ollut vierailemassa elokuvaarkiston toimistolla, niin Aito Mäkinen sanoi, että tuolla Saksassa on tämmöinen jännä kongressi, niin haluaa kinottaa Suomen sinne. Ja siellä oli sitten semmoisia tyyppejä kuin Robin Wood ja Charles Barr, josta tuli sitten maailmankuulu elokuvatutkijoita ja kriitikoita. Että hän alkoi tämä kansainvälinen ystäväpiiri niin kuin muodostua jo alle 20-vuotiaana, teini-ikäisenä. Ja se oli tätä kulttuuriradikalismin aikakautta 60-luvulla, niin kaikki nämä, tässä kuultiin Kai Chydeniusta ja Kaisa Korhoset, Kalle Holmbergit, Ralph Longbagat, teatteripiirit, musiikkipiirit ja Love Records alkoi syntyä silloin, Henrik Otto Donner ja tämmöiset, niin sitä kautta tuli sitten tämä musiikkiverkosto. Ja silloin oli Jyväskylän kesä, oli ennen Helsingin juhlaviikkoa. Helsingissä oli vielä Sibeliusviikot, mutta Helsingin juhlaviikothan täyttää tänä vuonna 50 vuotta, eli perustettiin vuonna 68, niin Jyväskylän kesä oli niin kuin se paikka, missä niin kuin tuli huipputyyppejä maailmalta, mutta myös niin kuin Suomen niin kuin jännimmät tahot niin kuin oli siellä, niin Petteri oli siellä hyvin, hyvin aktiivisesti myös niin kuin järjestämässä näitä elokuvakeskusteluja. Kun luit tätä, tämä sitten siis Peter on siis Antti Alasen ja Ulla Möllerin toimittava hieno kirja, Petron Bakista. Oli yksi sellainen asia, jota mä en ollut huomannut aikanaan, oli se, että Petron Bak oli Risto Jarvan elokuvien yksi käsikirjoittajista. Kaksi asiaa vaan, että miten voi olla yksi käsikirjoittajista. Mä olen tottunut, että yhdellä on se skeema käsissä. Asia yksi, asia kaksi, että mikä oli heidän suhteensa. Koska kuitenkin nämä kaikki elokuvat, mitä mainitaan, oli Risto Jarvan suuret elokuvat, missä Petter oli mukana. Risto Jarvo ja Jaakko Pakkasvirta oli perustaneet sellaisen yhtiön kuin Filminor vuoden 62 Kieppeillä, ja se oli myös yksi näistä tärkeistä verkostoista. Hän Petteri kuului varmaan oli niin kuin tavalla tai toisella vaikuttamassa moniin muihinkin elokuviin, mutta näissä hänen panoksensa käsikirjoittajana oli hyvin keskeinen, ja kiistaton, vaikka siinä oli muitakin, niin nämä oli usein tosiaan ryhmätöitä, vähän niin kuin Italiassa ollut tapana, että on iso porukka, joka tekee, ja ne oikeasti kaikilla on merkitystä, ja Petteri oli tässä hyvin, hyvin tärkeä, ja hän itse kommentoi jollain DVD:n kommenttiraidalla, että hän itsekin tajusi vasta jälkeenpäin, että näissä kolmessa elokuvassa on semmoinen täysin poikkeava piirre verrattuna muihin Jarvan elokuvat, että niissä on naispäähenkilö, joka lopussa kuolee. Ja se oli hänen tuomassa panos näihin kolmeen elokuvaan. Sitten heti kun hän jäi pois, niin alkoi tulla näitä miesjalkoja, kun alkoi sanoa ei ja tämän tyyppisiä komedioita. Palataan tuohon musiikkiin, kun tässä on Sakari, hieno muusikko paikalla, niin Petteri on siinä erikoinen kaveri oli, että hän teki monia hommia yhtä aikaa. Mä jossakin luin, että hän sanoi, että jos sulla on 4 projektia kesken, ja kiireeni niin aloita viides, aloita uusi, että se on paras tapa unohtaa se. Mutta mä oon kerran ollut kuuntelemassa tuolla Filmiteatralla tämmöistä elokuvamusiikkikonserttia. Mikä tämän Petterin suhde elokuva? Kun me katsotaan, kuinka monta erillistä ohjelmaa hän on tehnyt elokuvasta, kuinka monessa on kohta näytetään suomalaisten rahan rakkausta, niin miten monta musiikin kappaletta siellä on, niin mikä hän... Soittiko sinä mitään instrumenttia koskaan, vai oliko se tämmöistä niin kuin kuulijan kokemuksen kautta tullut. Mitä se niin? Hän soitti koululaisena klarinettia. Hän oli myös koululaisorkesterissa. Se oli hänen isänsä klarinetti ja hän sitä kautta, mutta en usko, että hän sitä aktiivisemmin enää sen jälkeen. Onko sillä Sakari käsitystä? Hän oli pelastusarmiassa joka tapauksessa. Näytteli siinä vailla tulevaisuutta, niin siinä hän oli pelastusarmeijan upseri. Nehän yleensä esittää musiikkia myöskin. No siis mä oon Petterin jossakin produktiossa ollut mukana, että silloin kauan sitten muun muassa Rovaniemen markkinoilla, siis Sodankylässä, oli Sodankylä Film Festivalilla muun muassa Esa Pakarisen kanssa siellä esiinnytty. Ja sitten viimeisin mitä me tehtiin oli tällainen massiivinen karaoke-tapahtuma, missä oli tämä iskelmä, mikä se on se iskelmä, tämmönen, siis missä kaikki suomalaiset niin kuin... Singalong. Niin, sellainen iskelmä karaoke tapahtuma, missä mä olin niin kuin karaoke juontaja isäntäjä, ja Peter sitten johti sitä yleisöä, ja
me esitettiin se koko elokuva, se on täynnä hienoja kappaleita, kaikkia mahdollisia, Laila Kinnusia, Olavi Virta ja muita. Mä olin myös niin kuin esilaulajana ja kannustajana, ja se oli niin kuin ihan huikea keikka. Se jäi meidän viimeiseksi tällaiseksi musiikkiyhteistyöksi, mutta siitäkin on aika kauhean haikea mieli, kun sitä rupeaa muistelemaan. Mut paljon musiikkia, paljon sitä kaikkea, myös kevyttä musiikkia, ja sitten tavallaan se, niin kuin se tämmönen, niin kuin, vaikka klarinetti nyt onkin sivistynyt soitin ja jazz-soitin lähinnä ja klassisen musiikin soitin, niin tavallaan sitten Peter ehkä pääsi myös sieltä niin kuin Ikeestä siihen, että kaikki musiikki on suurin piirtein tasa-arvosta. Kaikki kulttuuri on jotenkin vaan olemassa. Ja sen kulttuurin merkitys niin kuin ihmisille on, joillekin se on enemmän ja joillekin vähemmän, pääasia, että on kulttuuria. Petteri teki valtavan määrän siis dokumenttielokuvia ja elokuvia, produktioita, mutta vain yhden koko illan elokuvan, ja se on Kreivi. Antti, sehän mennyt ihan putkeen se juttu. Mikä siinä oli, mikä siinä meni oikein, mikä siinä meni väärin? No siinä oli valtavat odotukset. Se sai ensi iltassa Helsingin suurimmassa elokuvateatterissa Biorexissä, mikä tarkoittaa, että kun se oli James Bondin ja Spede-elokuvien sali, että sitä odotettiin suurta yleisömenestystä, mutta se oli vähän liian älykäs ja vinksahtanut sitä varten. Ja taas sitten tämä Petterin älykköyleisö, niin sille se taas oli liian rahvaanomainen. Se jäi niin kuin siihen väliin, ainakin niille, jotka on nähnyt vain kerran, niin se oli niin kuin semmoinen, että ei mitä tämä on, mutta sitten kun se näkee toisen kerran, niin se on ainutlaatuinen elokuva. Sä oot tavannut Kreivin. Joo, kollega laulaja. Valitettavasti. mä olin siis Kuopion kaupunginhotelli House Bandissa silloin, kun siellä pyöri nämä Irvinit ja kaikki muut, ja me sitten säästettiin niitä. Ja sitten sinne pamahti tämä Kreivi. Kreivi, ja se opetti meitä nuoria poikia kyllä. Ei tarvitse ihan kaikkea kertoa. Okei, en kerro. Mutta hänestä jäi outo fiilis, täytyy myöntää. Mutta se, mä oon kattonut sen elokuvan, ja mun mielestä kuitenkin se on aika merkityksellinen se leffa, koska niin tämmöiset ilmiöt Suomessa ja miten se niin kuvastaa meitä, että tuommoinen Auervaara voi päästä julkisuuteen ja pyörii, ja se niin kuin, sit tulee käsite. Mä yritin lukea jälkikäteen niitä arvioita vähän, että ketkä olis ymmärtäneet, että siinä oli joku isompi juju. Ja tässä kirjassa löytyy Hannu Salama. Anna Salama on kirjoittanut sellaisen yhden jutun, joka katsoi, että se on niin kuin mielenkiintoinen, hieno elokuva. Ketkä kriitikoista ymmärsivät tämä, että siinä on, että se on elokuva? No sitä, ulkomailla oli kyllä sellaisia arvioita, mutta oliko Suomessa? Sitä nähtiin tosiaan maailmallakin, ja tämmöiset maailman hienot elokuvat, kun Douglas Sirk ja Emil de Antonia muun muassa piti siitä kovasti. Ja se on niin kuin sitten toisella katsomalla saanut Suomesta paljon enemmän arvostusta kuin silloin ensimmäisellä. Mutta sanotaan, että kriitikot aika lailla mollaa sitä, mutta sitten tämän filmihullulehdessä, kun se oli Kreivin päiväkirja, niin kyllä se toisaalta sai arvostustakin. Joo. Ehkä lopuksi voit valmistautua tämän elokuvan esittämiseen, mutta Petterillä oli tämmöinen tieteellinen kahdessa vaiheessa tieteellistä uraa myöskin. Hän teki samoihin aikoihin, kun tämä Kreivi-elokuva tuli markkinoille, joka ei onnistunut saamaan menestystä. Ja hän teki ensimmäisen mammuttiteoksen elokuvahistoria, jota ei kuitenkaan hyväksytty yliopistolla opinnäytteenä. Miten hän otti nämä? Tämä oli aikamoisia vastoinkäymisiä. Ei hän koskaan siitä toipunut, että hän oli siitä todella masentunut ja järkyttynyt koko loppuikänsä. Se elokuvahistoria on tärkein Suomessa julkaistu elokuvakirja edelleenkin. Ja sillä oli valtava vaikutus, mutta tosiaan se ei ollut tehty niin akateemisten sääntöjen mukaan, sitä puuttui sitä julkaisusta kirjasta lähdeapua. Siellä oli kyllä olemassa erikseen, mutta se ei sitten riittänyt. Ja hän musta niin kuin liiankin ankarasti niin kuin sitten katkeroitui koko yliopistoväelle tästä. Ja ehkä tämä populisti Petterin synty osittain liittyy siihen, että pitäkää akatemian. Ja sitten aloitti niin kuin ihan uusia linjoja. Esimerkiksi näin suurten konserttien järjestämistä niin kuin oli semmoinen, kun Kreivi ei menestynyt ja oli diskattu elokuvahistoriasta. Vielä televisiossakin oli vähän vaikeuksia. Hän oli Olavi Virrasta, semmoisen aika ronskin elokuvan, niin sitten hän joutui 6 vuodeksi siellä niin kuin tavallaan mustalle listalle, ettei saanut tehdä uusia. Niin
hän sitten vaan lisäsi näitä uusia projekteja, päänavauksia, muussa nämä jättiläiskonsertit oli yksi sellainen, mitä hän sitten alkoi järjestää suurella menestyksellä. Tietysti hän oli koko ajan ura elokuva-arkistossa. No niin, nyt seuraavana näemme tämän suomalaisten rahan rakkaustarinan. Puhuin jo alussa vähän siitä. Se on siis Peter Wangin idea, että hän tätä esitti. Ja sitten ensimmäisen version teki ihan itse ja esitteli tällä tietokoneella kevyillä kaiuttimilla joskus 2006-2007, mutta sitten Suomen Pankki täytti 200 vuotta 2011. Silloin me ajateltiin, että sen sijaan, että siellä esitetään tämmöinen kuiva historia, kun meillä oli tehty 1700 sivua historiaa, niin tämä elokuva voisi olla hieno vastine samasta asiasta. Ja Peter sitten teki sen. Tämä idea alun pitäen hänen, mutta me sitten tilattiin elokuva, joka hän teki. Ja sitä on erittäin vähän näytetty, koska ne tekijäoikeudet on hyvin rajattu. Ja se on näytetty Sodankylän ja Bolognan festivaaleilla. Nämä on ne kaksi festivaalia, joita Petteri johti. Miten muuten sattui, että eikö yhtään lähempää olisi löytynyt toista, kun Euroopan toisessa päässä Bolognan? Se on viikon välein vielä. No, viikon välein se oli ihan käsittämätöntä, että hän pystyi siihen. Muistan, että tässä juuri 4 vuotta sitten hänen viimeinen elinvuotensa, niin että hän oli aika huonossa kunnossa silloin, mutta hän veti ne ihan täysillä. Hän niin kuin oli oikeastaan enemmän läsnä kaikissa mahdollisissa tapahtumissa kuin koskaan aikaisemmin. Ja kun hän palasi Bolognasta, hänen perheensä oli jo kesälaitumilla Sotkamossa, niin rouvan ja minä kutsuimme hänet sitten niin kuin lounalle ennen kuin jatko matkansa. Ja kysyttiin sitten, miten tämä on mahdollista, niin hän vertasi itseään vanhaan sirkushevoseen, että silloinkin kun vielä voimat melkein lopussa, niin se vetää rutiinilla sen kaiken läpi, mutta tosin se ei ollut mitään rutiinia, millä hän veti sen läpi. Ja todellakin tämä elokuva on siis viimeksi esitetty Bolognassa ja Sodankylässä näillä festivaaleilla, ja nyt se on meillä tänään. Mennään me istumaan tuohon alas, niin voidaan katsoa kaikki yhdessä. Kiitos, että pääsit tänne ja annetaan elokuvalle vuoro. Kiitos.